perusteltua. Annetaan lihasten rentoutua. Annetaan rentoutuksen tunteen syventyä. Annetaan myös mielen rentoutua. Ja kun mieli rentoutuu, mieli hiljenee. Ajatusten rytmi hidastuu. Päädytään siihen, että ajatukset ovat kuin poutapilviä mielen taivaalla. Ne lipuvat verkkaisesti mielen taivaan poikki. Tuuli puhaltaa ajatuspilvet pois. Jäljelle jää mielen puhdas taivas. Mielen avaruus. Lausutaan pyhä Om mantra 3 kertaa yhdessä ääneen. Ensin tulee sisäänhengitys. Tietoisia Om mantran synnyttämistä välähtelyistä. Kiinnitetään huomio hengitykseen, kun ilma virtaa nenän kautta sisäänpäin ja hieman lämpimämpänä ulospäin. Ja sisään hengittäessä mielessä toistuu mantra maa.
jaulasynnyttäessä. Maa tarkoittaa jumalallista rakkautta. Om on puhtaan tietoisuuden valo. Sisäänhengitys, täytymme rakkaudella. Uloshengitys. Säteilemme valoa. Jatkamme tällä tavoin hiljaa mielessä.
mieli jää hiljaisuuteen. Eläydytään siihen, että kaikkialla läsnä oleva jumalallinen tietoisuus on kirkkaana valona edessämme. Mietiskelemme joko tätä valoa tai sitten henkistä mestaria, joka on tämän valon keskellä. Hän katsoo meitä rakkaudella ja myötätunnolla, säteillen jumalallista valoa. Tämä valo saa kehomme solut ja atomit avautumaan. Kaikki kielteisyys meistä poistuu. Hiljalleen täytymme valon. Tulemme yhä kirkkaammiksi ja kirkkaammiksi. Me kämmenet sydämen korkeudella vierekkäin. Kämmenillämme on valkoinen luotuskukka edustaen antaumusta ja rakkautta korkeinta kohtaa. Laskin luotuskukan hänen jalkansa juureen. Seuraava luotuskukka edustaa niitä ongelmia ja vaikeuksia, joita meillä on. Laskemme nämäkin hänen jalkansa juureen. Ja sitten luotuskukka edustaa tietämättömyyttämme, egoamme, jonka laskemme hänen jalkansa juureen. Pyydämme, että hän ohjaisi meidät pimeydestä valoon, tietämättömyydestä tietoisuuteen. Pyydämme, että hän ohjaisi meitä henkisen kasvun tiellä, kohden meille tarkoitettua päämäärää. Auttaa meitä voittamaan matkalla olevat haasteet ja esteet. Hän siunaa meidät. Jumalallinen valo asettuu sydämeen. Henkinen mestari on aina rinnalla. Silmät koskelemme otsakeskusta ja sydämessä. Ei haluttaisi tulla istumaan. Tässä on ainakin yksi tuoli, että me voidaan ottaa tuota lisätuolia. Tuolla on tuota niin, että Pini pystyisi sanoa, että nyt sä olet lisätuolia ainakin siellä. Täällä on nyt yksi tuoli tässä ja sitten siellä on tuota lisätuolia siellä. Olen tuolla nurkassa jossakin siellä. Odotetaan muutama minä. Thank you.
tämä pohjautuu tämmöiseen... Tässä on yli herran Jumala, melkein 800 sivuun. Tämä pohjautuu tämmöiseen The Second Coming of Christ, kakkososaseen kirjaan. Olen kerran pitänyt tästä tota, niin, kahden vuoden luentosarja. Eli siinä meni joku 7 luentoa, kun mä käytin tämän kokonaan läpi. Mutta viime keväänä me käytiin jo muutamia teemoja läpi koskien muun muassa Jeesuksen jälleen syntymää ja monia muita mielenkiintoisia asioita. Mutta tällä kertaa meillä on teemana vuorisaarnan alku. Tämä alkaa tällä kuuluisella autuaaksi julistuksella. Eli nähdessään kansanjoukot Jeesus nousi vuorelle, hän istuutui ja opetuslapset tulivat hänen luokseen. Silloin hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Eli ensimmäisenä jokainen tulkitsee tätä, että kun Jeesus nyt kokoontuu vuorelle ja isot kansanjoukot tulee häntä kuuntelemaan, että hän usein myös halusi kokoontua vaan ihan muutamien opetuslasten kanssa silloin, kun hän antoi ikään kuin syvempää opetusta. Ja jokainen tuo kaunilla tavalla esille tässä sen, että Jeesuksen kaltaiset suuret valaistuneet opettajat eivät opeta ainoastaan sanoilla, vaan myöskin olemuksellaan. He säteilevät silmiensä kautta tätä jumalallista viisautta ja sitten värähtelevät tätä henkistä energiaa. Niin kun esimerkiksi mä oon just ollut äiti Amman kanssa 50 päivää Amerikan kiertueella, niin kääntämässä Ramajana eepusta, niin mä siellä suurella innostuksella tätä pyhää kirjaa käänsin, kun mä sain paistatella siinä jumalallisessa energiassa, jota Amma kaiken aikaa säteilee. Hän joskus vertaa sitä, että niin kuin kuumassa Intiassa, jos tuodaan isoja jääpaloja aurinkoon, niin ne hiljalleen siinä sulavat, siinä auringon paahteessa. Samalla tavalla henkisen oppilaan nämä vasennat tai ehdollistumat tai kielteiset ominaisuudet alkavat mestarin läheisyydessä hiljalleen sulaa pois. Siellä esimerkiksi Intian ashramissa, jos on joskus vaikea päivä, niin mä menen sinne aivan lähelle istuksimaan tunneksi tai kahdeksi, niin kyllä kaikki hankaluus sulaa pois. Ja se on henkisen mestarin voimakas aura, jota hän säteilee ympärilleen. Monta kertaa ne asiat, joita mestari sanoo, niin saattaa olla hyvin yksinkertaisia, mutta niillä on suuri voima. Amma esimerkiksi usein sanoo vaan, että älä ole huolissani tyttäreni tai poikani, riippuu siitä, tuleeko miestä aina kysymään. Tällaiset yksinkertaiset sanat vaikuttaa tosi paljon. Tästä on hauska tarina, kun oli liikemies, jolla oli liian paljon työtehtäviä, että hän oli tosi stressaantunut ja hän oli kuitenkin jo aika varakas ihminen, niin hänen ystävät ja sukulaiset sanoivat, että miksi sä nyt otan niin ihan rauhassa ja rentoudut ja nautit olemisesta ja sillä lailla menet omaan itseesi. Mutta hän ei pystynyt ottaa tätä neuvoa vastaan, mutta sitten hän kuuli, että valaistunut mestari oli jossakin kaukana ja hän sitten päätti sinne vaeltaan ja hän meni metsien läpi ja vuorten yli ja laaksujen yli ja sitten hän tuli sen mestarin luo ja mestari istui meditaatiossa ja joutui 3 päivää odottamaan, niin se mestari lopetti meditaationsa ja kiinnitti hänen huomiota ja sitten selitti tilanteeseen, että mä oon hirveän stressaantunut, mulla on monta firmaa ja paljon huolia ja mä oon menettänyt ja elämän iloni ja niin edelleen. Ja se mestari sanoi, että missä se nyt ihan niin kuin rauhoittuvaa ja nämä tehtävät ja niin kuin löydät oman itsesi. Sitten se tuli onnellisena takaisin ja kertoi kaikille ystäville ja sukulaisille, että hän löysi tämän mestarin ja se sanoi hänelle näin. Ja sitten sanoi, niin, mutta noinhan mekin sanottiin. Ja sitten sanoi, niin, mutta sitten vasta usko, kun valaistunut mestari sanoi sen asian. Tällainen tosi tapahtuma oli, että oli tämmöinen nainen, jonka aviomies oli kuollut ja se mies kuoli Kailasvuorella. Kailasvuori on pyhä vuori Himalajalla ja isosvahmi sitten, joka on Amman lähimpiä oppilaita, niin lohdutti häntä sanoen, että sun mies oli tosi onnekas, kun se kuoli tämmöisellä pyhällä vuorella, että se tarkoittaa, että se sai tosi
sillä oli hyvä karma, se pääsi varmaan taivaaseen sen johdosta, tai sai korkeamman jälleen syntymän. Mutta nainen ei päässyt tästä surusta eroon. Ja siitä meni lopulta Amman luo, hän oli jutellut monen Svanin kanssa, munkin kanssa, siitä meni Amman luo, ja sitten jo ennen kuin hän tuli, niin Amma kysyi, että sorrowful, että onko sinä surullinen. No se alkoi heti itkemään ja kertoi sitten, että tässä isosvami käänsi sitten ja selitti, että hänen aviomies on kuollut kailasvuorella ja tämä nainen ei pääse siitä surusta eroon. Ja sitten Amma vastasi sanoa, että et, se oli hyvin onnekas, kun se kuoli kailasvuorella ja niin edelleen. Mutta sitten kun se nainen tuli sieltä Amman luota, niin se säteeli aivan ja sanoi, että kaikki suru on kadonnut. No sitten isosvami kysyi sitten, että minkä takia se Amman sanat vaikutti tuolla lailla, että kun mä sanon ihan samat asiat. Ja sitten Amma vastasi, johtuu siitä, että sä olet naimisissa maailman kanssa, mutta Amma on naimisissa Jumalan kanssa. Tässä oli se ero, miksi Westerin sanoilla on aivan erityinen voima. Eli tämä kun pidetään mielessä nyt sitten, kun Jeesus sanoo ja puhuu. Silloin hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Autuaat ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. No ensinnäkin tämä autuas-sana, jota tässä käytetään, autuaat, tai autuus. Autuus sanskritin kielellä olisi ananda. Tämä viittaa pitkään vokaalia. Eli ananda on autuus. Ja ananda on sielun ominaisuus. Sielun on kolme ominaisuutta, joista ensimmäinen on sat, sitten on chit ja sitten on tämä ananda. Ja tämä sat tarkoittaa totuutta tai olemista. Se voi myös kääntää yhdellä sanalla on. Toisin kuin esimerkiksi fyysisestä kehosta ei käytetä sanaa sat, pikemminkin asat. Eli tämä kun tarkoittaa myös totuutta, niin fyysinen keho ei ole Intian filosofian mukaan, vaan se ilmenee. Se on ilmiö maailmaa. Tarkoittaa sitä, että se syntyy, se elää vähän aikaa ja sitten se kuolee. Eli se ei ole totuus. Sen sijaan sielu on. Se ei ole syntynyt eikä se koskaan kuole. Ego voi syntyä ja kuolla, mutta ei sielu. Eli nämä on aatmanin eli sielun ominaisuuksia. Eli sielu on totuus, se on se mitä me etsitään, niin kuin me ollaan ego-vallassa. No sitten tämä chit on tietoisuus, eli meidän sielumme on puhdas tietoisuus. Nyt jos joku ateisti sanoo, että mä en usko sielun olemassaoloon, Ammahan sanoo, että se on sama kuin joku sanoisi kielellään, että mulla ei ole kieltä. Koska hän sanoo omalla tietoisuudella, että mulla ei ole tietoisuutta. Kuinka niin voi sanoa, koska sulla on tietoisuus. Eli sielu on olemassa. Koska meillä on fyysinen keho, niin meillä on tietoisuus, joka katsoo just nyt silmien läpi. Ja sitten siinä välissä on ego, eli mieli. Eli meillä on kolme olemuspuolta. Keho, mieli ja tietoisuus. Eli se tietoisuus on se, joka on sielu. Ja sen tietoisuuden, puhtaan tietoisuuden oivaltamisesta on kysymys. Silloin kun ihminen on puhtaan tietoisuuden tilassa, niin se on valaistumisen kokemus. Ja sitten kolmas on tämä autuus. Autuus. Eli autuus on, eli korkein onnellisuus tai puhdas onnellisuus. Puhdas onnellisuus on sielun luonnollinen olotila. No nyt siihen tulee vain se mieli tai se ego väliin sotkemus. Ja sitten ne hankaluudet tulee. Ja silloin kun se ego syntyy, se on sitten se paratiisista poistuminen. Koska me poistutaan autuuden tilasta. Ja pienessä lapsessa esimerkiksi se näkyy, koska pienellä lapsella ego ei ole vielä sillä lailla kehittynyt, se on hyvin kehittymätön. Silloin, jos on saatu ruokaa ja vaipat on vaihdettu, niin pieni lapsi on autuaalinen. Ja hänestä pidetään huolta. Mutta sitten lapsi menettää sen. Eli se paratiisista poistuminen tapahtuu myös jokaisessa inkarnaatiossa sitten aina uudelleen. Saa tulla sisään.
Eli nyt kun puhutaan, että autua ei tämä tulla, täytyy vaan ottaa itsellesi tuolisuutta jostakin. Autuaita ovat hengessään köyhät, niin tämä autuaas itse asiassa tarkoittaa tätä sielun ominaisuutta. Nyt tämä köyhät-sana taas tässä kohtaa tarkoittaa omistamisen vastakohtaa. Eli nyt tämä puhdas tietoisuus ei oikeastaan omista yhtään mitään. Eli sanotaan, että me tullaan tänne maailmaan napupellenä. Meillä ei ole vaatteita edes, nekin me saadaan. Meillä ei ole identiteettiä, meillä ei ole omistamista, meillä ei ole titteliä, meillä ei ole valta-asemaa, meillä ei ole mitään. Eli se on tätä hengessään köyhänä olemista. Sitten tämä meidän egomme on se, joka kerää kaikenlaista tavaraa ympärillensä. Ja sillä lailla se ego siinä sitten paisuu. Eli päästäksemme tähän sielu-autuuden tilaan, niin meidän pitää sitten riisua tästä ekosta kaikenlaista turhaa pois. Ja tätä sitten kutsutaan joogassa tai Intian filosofiassa termillä vairagya. Mitä vairagya tarkoittaa luopumista tai takertumattomuutta. Et se ei kaikissa tilanteissa tarvitse olla fyysistä se luopuminen, koska siellä on aika aina mielekästä. Sanotaan, että jos jollakulla on lapsia, niin ei se voi, ei hän voi luopua niistä tavaroista, joita lapsen kasvattaminen edellyttää. Mutta hänen ei tarvitse silti olla takertunut niihin. Eli voi harjoittaa takertumattomuutta. Tai sanotaan, meillä on omaisia ja läheisiä. Me voimme rakastaa heitä, mutta ei tarvitse välttämättä takertua heihin, jos yhtäkkiä esimerkiksi käy niin kuin hyvällä ystävälläni on nyt käynyt, että hänen äitinsä, jonka tapasin tuossa keväällä vielä, niin hän on nyt sitten vakavasti sairastunut ja syöpä levinnyt eri puolille kehoa ja se on sitten aina tämä luopuminen edessä. Kyllähän jokainen meistä on tietysti jonkun verran kiinnittynyt ja takertunut, mutta se, että edes vähentää tätä takertuneisuutta, niin se on tärkeää. Tämä on oikeastaan pieni brekki. Niin, tämä jo sinänsä on aivan valtava teema, tämä vairagyan teema, eli takertumattomuus. Ja sitä edetään ja siihen liittyy toinen tärkeä käsite paljon, joka on viveka. Ja tämä viveka tarkoittaa erottelukykyä. Erottelukyky. Tarkoittaa sitä, että alkaa erottelemaan toisistaan sen, mikä on ikuista, mikä on väliaikaista, mikä on pahaa ja mikä on hyvää. Kun ajatellaan tätä maallista elämää, niin maallisen elämän sektorilla oikeastaan kaikki loppuu jossakin vaiheessa. Se on elämän vuonna. Sukulaiset, ystävät, rakkaat. Kaikki jossakin vaiheessa poistuvat meidän luotamme tai me poistumme heidän luota. Jos ei muulloin, niin sitten ainakin kuolemassa. Eli sitten on olemassa tietenkin ikuinen asia. Ikuinen sielu on ikuinen, Jumala on ikuinen. Henkisyydessä on kyse tämän ikuisen asian etsimisestä. Maallinen ihminen etsii onnellisuutta pelkästään katoamaisten asioiden parista. Tietenkin katoavaisillakin asioilla on merkityksessä, kun ajatellaan esimerkiksi ruokaa. Ruoka on katoavainen. Kyllä silti halutaan syödä joka päivä. Ja vaikka ystävät ja rakkaatkin on katoavaisia, niin silti meistä jokainen haluaa, että meillä on ystäviä ja rakkaita. Eli kyse ei tietenkään ole siitä, että me täydellisesti luopuisimme, mutta se, että me ikään kuin muistutamme itseämme siitä, että nämä kaikki asiat ovat väliaikaisia ja voivat kadota meiltä milloin hyvänsä. Ja että sitten me emme unohda sitä, joka on ikuinen. Eli autuaat ovat hengessään köyhät, eli monessa, sanotaan vaikka tällaisessa sanjaasitraditiossa, niin kuin Intiassa sanotaan, eli luostaritraditiossa, niin tietysti yksi valinta on se, että ihminen luopuu maallisesta elämästä
keskittyy henkiseen etsintään, meditaatioon, rukoiluun, hyvien tekojen tekemiseen, löytääkseen sen, mikä on jumalallista, löytääkseen sen kokonaan. Toinen vaihtoehto on elää maailmassa, elää perhe-elämää, elää parisuhteessa ja harjoittaa sitten henkisyyttä siinä roolissa. Autuaita ovat murheelliset, he saavat lohdutuksen. Sanotaan näin, että jos joku vaikka juo murheeseensa, niin tietysti hän saa siitä hetkellisen lohdutuksen, mutta tilanne pahenee. Seuraavana aamuna murhe on vielä syvempi. Eli tätä ei tietenkään tarkoita, että lohduttautuu maallisilla menetelmillä. Vaikka varmaan Suomen kansan enemmistö esimerkiksi lohduttautuu tällä tavalla. Mutta tällä tarkoittaa sitä, että kun ihmistä kohtaa elämässä joku onnettomuus, niin hän vaikkapa harjoittaa meditaatiota silloin. Se on se, mitä mä teen. Mä teen esimerkiksi sillä lailla, että jos tulee joku hankaluus, niin mä meditoin. Ja sitten kun on kauan meditoinut, niin ei siinä tarvitse niin pitkään meditoida, niin sitten pääsee sen epämiellyttävän kokemuksen tuolla puolella. Jokananda puhuu paljon tässä meditaatiosta, kun hän kommentoi tätä autuaksi julistusta. Meditaatio on oivallinen metodi päästä sieltä alemmasta tietoisuudesta tänne ylempään tietoisuuteen. Laitetaan tähän vielä tämä, että kun meillä on tämä fyysinen keho, joka sanskritin kielellä on deha, joka tarkoittaa ravintokehoa, ja sitten meillä on mieli, joka on citta, ja tämä mieli on se, joka luo sen egon, ja sitten meillä on tämä tietoisuus, joka on aatma. Nyt jotkut ihmiset elää ihan, niin kuin tiedätte, pelkästään kehotietoisuuden varassa. Kiinnittää päähuomion kehoon. Olemme sitä kehorakentajia tai jotkut, jotka kallistaa kehoansa. Ei siinä sinänsä mitään väärää, mutta jos se huomio on pelkästään siellä, niin on se onneton. Sitten seuraavat, ja myös tänne voi sanoa, että kuuluisi sillä lailla, siinä merkityksessä villi-ihmiset, en mä tarkoita luonnonkansoja, jotka luonnonkansat elää monta kertaa hyvinkin henkistä elämää sillä tavoin, että he näkee kaikkialla luonnossa korkeimman voiman. Mutta jos on villi-ihminen voi olla joku istuu, joka tuolla pubissa ja tappelee, niin sekin voi olla villi. Mutta tarkoitan siis sitä, että on niin kuin samaistunut fyysiseen kehoon, että se koko identiteetti ja koko elämä on siinä fyysisyydessä. Sitten voisi sanoa, että kulttuuri-ihminen on sellainen, joka sitten kehittää mieltä ja harrastaa ehkä tieteitä ja taiteita ja niin edelleen, mutta silti moni tiedeihminen esimerkiksi niin ei tästä mielestä pysty nousemaan yläpuolelle. Hän ajattelee, että ajattelu on korkeinta, mitä on olemassa. Mutta sitten kun harjoitetaan meditaatiota, esimerkiksi Safiri-lehdessä oli nyt tämän Lauri Rauhalasta pitkä artikkeli. Hän on 91-vuotias tällä hetkellä muistaakseni. Hän on harjoittanut meditaatiota varmaan 40 vuotta. Ja hän on kirjoittanut Suomen ainoan tieteellisen kirjan meditaatiosta. Meditaation tarkoituksena on päästä mielen tuolle. Jokainenkin mainitsee tässä yhteydessä tämän joogan, Patanjalin joogasutrien kuuluisen määritelmän. Yoga citta vritti nirodha. Tässä on tämä citta-sana, joka tarkoittaa siis mieltä. Eli että jooga on mielen, tämä vritti tarkoittaa mielenliikkeitä. Jooga on mielenliikkeiden lakkaamista. Eli jooga on mielen hiljentymistä. Eli niin kauan kuin siellä mielessä on ajatusaaltoja tai tunneaaltoja, ne voi olla suuttumusta, vihaa, mustasukkaisuutta, kateutta, tai ne voi olla tieteellisiä ajatuksia tai taiteellisia ajatuksia, jotka sinänsä on hyviä, mutta jos se mieli on aina vaan tähän ajatuksiin. Lauri Rauhallakin sanoi, että kun hän on koko elämänsä tottunut kehittämään psykologisia ja filosofisia ajatuksia, niin hänen pitää saada se mieli sitten välillä hiljenee. Ja siihen hän käyttää meditaatiota. Meditaation avulla sitten, kun jooga
joka siis jooga on mielen liikkeiden lakkaamista, jooga on mielen hiljentymistä. Silloin kun mieli hiljenee, me päästään puhtaaseen tietoisuuteen. Se on sitä autuaalisuutta, josta Jeesuskin puhuu. Autuaita ovat kärsivälliset, sillä he perivät maan. No äiti Amma esimerkiksi sanoo, että kärsivällisyys on henkisyyden lähtökohta. Että ilman kärsivällisyyttä ei pääse henkisyydessä paljonkaan eteenpäin. Se on niin kuin kärsivällisyyden kehittämistä. Siellä Amerikan kiertoilla tehtiin monta kertaa, kun tämä Devi Bhava, jumalallisen äidin juhla, niin sitten siellä oli tietty puja, Jumalan palvelus, joka tehtiin, ja sitten tietyissä vaiheessa aina sitten Amma kehotti ihmisiä olemaan vielä kärsivällisiä, että meno kestää enää vaan 10 minuuttia. Sitten aina sanoi, että pitää olla kärsivällinen, sillä taivaassakin on pitkä jona. Kun taivaaseen ollaan menossa, niin sielläkin jalotetaan. Mutta kärsivällisyys on tärkeää. Luonto on kärsivällinen. Kaikki tapahtuu luonnossa hitaasti. Talvi muuttuu kevääksi hitaasti, kevät muuttuu kesäksi hitaasti ja niin. Ihminen haluaa sanoa, että asiat menisivät nopeasti. Talvesta yhtäkkiä mentäisiin kesään. Mutta se ei ole luonnon tapa eikä Jumalan tapa. Toisinaan käy niin, että joku pyhimys, kuten esimerkiksi Ramana Maharshi, hän pääsi 30 minuutissa valaistumiseen. Mutta Nisargadatta, toinen suuri joogi, selitti, mihin tämä perustuu. Hän sanoi näin, että hedelmä kypsyy hitaasti, mutta putoaa nopeasti. Eli jos joku putoaa nopeasti valaistumiseen, niin se tarkoittaa sitä, että pitkän aikaa hän on kypsynyt. Sitten lopulta se voi tapahtua yhtäkkisesti. Se on pitkä kehitys. Ja itse asiassa, niin kun mä nyt esimerkiksi tätä Ramayanaa olen kääntänyt tässä, niin siellä kerrotaan monia tarinoita, esimerkiksi Satyayuga. Satyayuga oli totuuden aikakausi, jolloin ihmiskunta eli totuudessa, eli dharmassa. Nyt meillä tämä Kaliyuga, joka on pimeyden aikakautta, ihmiskunnan enemmistö ei elä henkistä elämää. Mutta nyt tämän Kaliyugan hyvä puoli on se, että voi valaistua tosi nopeasti. Se johtuu siitä, että ihmiskunnan enemmistö ei tee henkisiä harjoituksia. Ne harvat, jotka tekee, niin voi päästä supernopeasti eteen. Siellä Satyayugan aikana niin siellä kuvauksia, niin ihmiset eli ensinnäkin huikeasti pidempiä ajanjaksoja kuin nykyisin. Ne teki tämmöisiä 1000 vuoden harjoituksia. Kun nyt sanotaan, että voi muutamissa vuosissakin päästä perille, tai muutamassa vuosikymmenessä. Ne on tosi lyhkäisiä aikoja verrattuna siihen ajanjaksoon. Eli kärsivällisyyden kehittäminen on se, mitä tässä puhutaan. Mutta sitten toinen sellainen niin kuin vastakäsitepari, joka on tärkeää. Kärsivällisyys, niin sitten on innostus. Eli meidän tulee tehdä harjoituksia kärsivällisesti. Mäkin olen tehnyt jo 40 vuotta meditaatiota. Mutta innostuksella. Ei saa menettää innostusta. Tässä on itse asiassa, äiti Anna sanoi, että tässä on kaiken menestyksen salaisuus. Maallisen ja taivaallisen ja henkisen ja tieteellisen ja taiteellisen menestyksen salaisuus tässä. Laittakaa tämä kultaiseksi tämmöiseksi tauluksi kotiin. Nimittäin, mitä hyvänsä harjoittaa, vaikka hyväksi piirtäjäksi haluaisi tulla, niin pitää kärsivällisesti ja innostuksella harjoittaa sitä taitoa. Sama koskee henkisyyttä. Pitää olla innostunut siitä, mitä tekee. Pitää säilyttää se innostuneisuus. Ja sitten kärsivällisesti tehdä. Niin kuin mäkin tein Ramayana 900 sivua, niin mä en tiedä, onko tuo tuolla kustantajana innostunut, kun se soitti mulle kauheessa. Tai niin paljon sivuja. Mutta ainakin mä tein sitä kärsivällisyydellä ja innostuksella. Mutta se, ei ole totta. Mitä hyvänsä sä teet, niin sun pitää olla nämä kaksi. Jos jompi kumpi jää pois, sitten intensiteetti laskee. Jos sä oot innostunut, mutta sulle kärsivällisyyttä se projekti jää kesken. Pitää olla se kärsivä.
jos sä oot kärsivällinen, mutta sulla ei innostusta, niin et sä sit jaksa myöskään tehdä. Sä täytyy olla ne molemmat elementit siinä. Amma sanoi näin, että nuoret ihmiset on innostuneita, mutta niille ei ole kärsivällisyyttä, ja vanhat ihmiset on kärsivällisiä, mutta niille ei ole enää innostusta. Paitsi niillä ihmisillä, jotka säilyttää sen. Niin kuin esimerkiksi Einstein. Einstein kuoli vuoteella sairaalassa, kun hänet vietiin ja hän kuoli siellä. Niin sitten kun hän oli kuollut, niin sieltä löytyi vielä papereita, jos hän oli yrittänyt yhtenäiskenttää ratkaista. Tai jos me katsotaan jotakin Schärfbeckia, joka maalasi niitä oma kuvia itsestään vielä vähän ennen, pari päivää ennen kuolemaa, niin hänellä oli se innostus ja kärsivällisyys loppuun asti. Laila Pullisesta oli just TV:ssä, hän on 81 ja hän tekee edelleen sitä kuvataidetta. Munkin saa 89 ja tekee vielä kirjaa. Että sen voi säilyttää kuolemaan asti nämä kaksi ominaisuutta. Mutta henkisellä tiellä ne on tärkeitä. Mun pitää vaan jaksaa innostuksella ja kärsivällisyydellä harjoittaa meditaatiota ja henkisiä muita henkisiä harjoituksia ja joogata ja tehdä sitä ja tätä. Lukea henkisiä kirjoituksia ja käydä luennoilla ja niin edelleen. Pikkuhiljaa sitten tapahtuu kehitystä ja kuljetaan kohti autuutta. Autuutta ovat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano. Heidät ravitaan. No mitä tämä vanhurskaus tarkoittaa? Se tarkoittaa Intian filosofiassa samaa kuin dharma. Tämä dharma on tosi tärkeä sana. Amma puhui tästä Amerikan kiertolla juuri ja hän sanoi, että jotkut ajattelevat, että dharma on niin kuin hindulaisuuteen kuuluva sana. Mutta hän sanoi, että ei se ole. Dharma kuuluu koko ihmiskunnan. Koska dharma tarkoittaa hyvyyttä, hyvettä. Se tarkoittaa oikeudenmukaisuutta. Oikeudenmukaisuus, sitten se tarkoittaa uskontoa. Se tarkoittaa oikeaa elämäntapaa. Se tarkoittaa tota, mikä tuossa oli tuo vanhurskaus. Se tarkoittaa kaikkea tätä. Se on se, miten meidän pitäisi elää. Eli kun Mooses toi ne 10 käskyä, on dharmaa. Se on dharmaa, on dharmalakeja, dharmalainaisuuksia. Ja buddhalaisuudessa on buddhan dharma tai dhammapada. Se on paalinkia. Dhamma on paalinkia, on dharma. Eli dharma on se. Ne on lainalaisuudet, lain säännöt. Joka paikassa on oma dharma. Jos vaikka liikenteessä on liikennesäännöt, niin ne on liikenteen dharma. Tai vaikka diskoteekkiin, niin ei sielläkään mitä vaan sääntöjä. Siellä on taas sen diskon dharma. Mutta se on joka paikassa on aina joku. Se on sama täällä joka koulussa, ei tiedä mitä vaan sääntöjä. Tänne saat tulla juomaan. Joka paikassa on aina se dharma. Ja nyt tämä dharma, kun hindulaisuuden alkuperäinen nimi on Sanatana Dharma. Niin Sanatana tarkoittaa ikuista. Sanatana Dharma on ikuisesti oikea elämäntapa. Ja tämä ikuisesti oikea elämäntapa, se ei ole kenenkään ihmisen keksintöä, vaan se on luojan keksintöä. Luoja luo ne lainalaisuudet, johon olemassaolo perustuu. Että kaikkialla on dharma. Maan vetovoimakin on tietysti myös yksi dharman laki. Ja sun pitää kävellä sillä, että sä olet huomioon maan vetovoima. Muuten sä kaadut ja lyöt itsesi. Eli dharma on joka paikassa. Dharma on myös tehtävä. Ja se on myös päämäärä. Se on tarkoitus. Eli kun sanotaan esimerkiksi auringon dharmaa paistaa. Ja keuhkojen dharma on hengittää ilmaa ja tupakan savua. Eli jos joku hengittää tupakan savua, niin se on adharminen teko. Koska luonto ei ole tarkoittanut, että ota kuivattuja tupakan lehtiä ja syttää ne palamaan ja sitten hengität sitä savua sitten.
eihän kukaan sillä lailla sitä ole tarkoittanut. Eli silloin se on luonnon vastainen, se on naadarmentiko. Eli silloin terveys ja onnellisuus molemmat on seurausta siitä, että ihminen on nyt dharmaa. Ja sen takia hindulaisuuden nimi on sanatana. Koska ne lainaisuus säilyy ajasta aikaa. Vaikka olisi mikä aika, menisi miljoona vuotta, niin silti toisen tappaminen syyttä suottaa aina väärin. Vaikka keksittäisiin minkälaisia laitteita, niin se on aina väärin. Ei se muutu minkään. Se jotkut vyöhteet voi muuttua, mutta se perusperiaatteet ei muutu ikinä. No nyt jos joku elää aina dharman vastaisesti, niin niitä kutsutaan demoon. Näissä esimerkiksi puranoissa, Intian kertomakirjallisuudessa ja niin kuin Ramayanassa on kymmenpäinen demoni, Ravana, demonihallitsija, niin niitähän on meidän ajassakin näitä demonihallitsijoita. Se on vaan sitten, kun joku elää täysin väärin ja tappaa omia kansalaisia, niin se on silloin demonihallitsija. Eli se on niin kuin superego. Tai tämmöinen niin kuin mahdottomaksi paisunut ego, joka toimii täysin itsekkäästi joka tilanteessa polkien toisten olentojen ja ihmisten oikeuksia, niin se on silloin demoninen se olento. Oli se sitten ihmisen kehossa tai jossain muussa kehossa. Mutta niin kuin Yoganandakin korostaa tässä, niin jokainen on sielu. On se sitten ihminen tai eläin tai... Tai vaikka se olisi puussa, niin silloin silti siinä on aina se sielu, joka kehittyy ilmeen. Me pidettiin tuolla joogakurssi tuolla teosofien kesäpaikassa Kreivilässä, niin se esitteli teosofiaa meille vähän se teosofian puheenjohtaja Mari Hartamaa, niin hän sanoi, että teosofia lähtee liikkeelle siitä, että olemassaolo on tietoisuuden kehitystä. Niin se on. Evoluution halki, jos mennään, on siis mineraalitasolla tai kasvit, eläimet, ihmiset, niin kyse on aina vaan tietoisuuden kehittymisestä ja miten se tietoisuus pääsee ilmentymään aineessa yhä täydellisemmin. Se pyrkii sitten jumalallisen ilmenemiseen ihmiskehossa, jonka sitten pyhimykset täyttää tai valaistuneet olemaan. Ja näyttää sen, että mikä on mahdollista, mikä on sen kehityksen huipentuma. Että jumalallinen tietoisuus pystyy ilmentymään aineen maailmassa. Se on koko evoluution tarkoitus. Eli ne, kenellä on jano tällaiseen, henkisen kasvun jano, henkisen kehityksen jano, jano löytää Jumala tai jumalallinen tietoisuus, halu valaistua. Se on tätä, se on vanhurskauden jano tässä. Vähän vanhahtava ilmaisu ehkä, mutta asia on silti sama. Autoita ne, jotka toisia armahtavat, heidät armahdetaan. No tässä on kyse anteeksi annosta, joka on tietysti tosi tärkeää. Jos ajatellaan tämmöisessä arkipäivän tasolla meidän omissa ihmissuhteissamme, niin jos sitä jää katkeruutta hautumaan, niin Ammakin puhui tästä Amerikan kiertueen aikana, niin mehän ollaan niitä, jotka siitä vihasta tai katkeruudesta ensimmäisenä kärsitään. Eli sehän on se henkinen ilmapiiri, joka me luodaan omassa mielessämme. Jos meillä on katkeruuksia, jos meillä on kielteisiä mielentiloja, niin me siitä kärsitään. Eli sen takia kaikki henkiset traditiot korostavat tätä anteeksiannon merkitystä. Sitten kun me annamme anteeksi vaikka vanhemmillemme tai kuka se kenestä nyt sitten me kyselemme entisestä rakastetusta tai nykyisestä rakastetusta tai jostakin läheisestä ihmisestä, niin meillähän se olotila heti helpottuu. Ja sitten anteeksi itsellemme. Sekin on tärkeää, että ei ole itsellensä liian ankara. Jos on itselle liian ankara, niin se vaan hankaloittaa sitä muuttumista. Se on amerikkalainen aika moderni
pyhimys valaistunut olento, Peace Pilgrim, rauhan lähettiläs suomeksi. Hänkin sanoi aikanaan, että kun hän lopetti itsensä tuomitsemisen, niin sillä säästyneellä energialla hän muutti itsensä. Eli se itsensä tuomitseminen vie kanssa, sitoo paljon energiaa. Eli se, että armahtaa toiset, ei tuomitse toisia. Tässä tulee äkkiä mieleen sen, että onkohan nämä kaikki lahkolaiset lukenut tätä kohtaa. Niin saatte, että toisille uskoa tulo tarkoittaa näkemyksen kaventumista. Mutta henkisyydessä, niin kuin ammaisimessa aina sanoo, että spirituality means broad-mindedness. Eli henkisyys tarkoittaa avarakatseisuutta. Niin henkiseen kasvuun tulisi kuulua näkemyksen avautuminen, eikä se näkemys kaventua, kun sä tulet johonkin tiettyyn uskoon, niin se tulee, niin kuin sanotaan, että ihan osuvasti sanotaan, että jos on puhdas ja aatteellinen, niin on ahdas ja puutteellinen. Sitä ei ole kuullut tätä. Se on, että jos on kauhean tiukka, niin sitten se johtaa siihen tuomitsemiseen. Ja sitten se kyky niin kuin ymmärtää toisia uskontoja esimerkiksi ja toisia ajatussuuntia, niin kapenee. Koska kuitenkin kaikkien uskontojen ydinsisältö on täysin sama. Äiti Ammo antaa tämmöisen konkreettisen hyvän esimerkin, että uskonnot voi näyttää ihan niin kuin erilaiset hedelmät, että meillä on omena, joka on pyöreä ja puneltava, ja sitten meillä on banaani, joka on pitkulainen ja keltainen, ja tällä lailla erilaisia hedelmiä. Näyttää erilaisilta, mutta silti kaikissa on hedelmäsokeria. Ja hedelmäsokeri on henkisyys, taikka epäitsekäs rakkaus, jota kohden rakkaus ja myötätunto. Sehän on kaikissa uskonnot. Ja sitten jos siihen liittyy tämä fanaattisuus tai fundamentalismi, niin sitten se johtaakin päinvastaiseen kehityskulkuun. Tämän kertoo Krishnamurti aikanaan hyvin tarinassa. Se oli Ommenissa Hollannissa vuonna 1922. Hän kertoo tarinan miehestä, joka oli totuuden etsijä ja paholainen sitten apureineen seurasi tätä miestä. Hyvin epäluuloisena, koska se oli totuuden etsijä. Ja sitten näki, että se mies löytää jotakin sieltä polun varrelta ja riemastuu kauheasti. Ja paholainen tuli heti epäluuloiseksi ja lähetti apurinsa ottamaan selvää, että mitä se mies on löytänyt. Apuri tuli takaisin ja sanoi, että tämä on vähän huono juttu sulle, paholainen, että se on löytänyt totuuden. Johon sitten paholainen totesi, että no ei se mitään, organisoidaan se. Eli tämä fundamentalismi ja fanaattisuuden kehitys lähtee tästä, joku oppi rakennetaan, dogmatiikka. Ja sitten siitä aletaan kiistellä ja sitten tuleekin jo viha ja vihastuneet kukaan oikeassa. Mutta niin kuin äiti Amma sanoi, että oman uskonto on rakkaus. Eli se on hyvin yksinkertaista. Hän sanoi näin, että jos hyväksytään se, että uskontojen ydin sisältö on rakkaus, niin silloin monet uskonnolliset johtajat menettää sen valta-asemansa, koska asiantuntija on silloin se, jolla on eniten rakkautta, eikä se, joka tuntee parhaiten teoriaa. Sehän sen ratkaisee, ei se oikeassa oleminen, vaan se, että ken ilmaisee oikeasti rakkautta, myötätuntoisuutta, ymmärrystä erilaisia ihmisiä kohtaan. Tuli he sitten mistä kansakunnasta, rodusta, uskonnosta tai ideologiasta yleensä. Ammalla on aina tämä periaate, että jos hän juttelee kommunistien kanssa, niin hän sanoo aina, että Amma ei ole kommunismia vastaan, mutta eläkää sen mukaisesti. Koska hän itse elää, niin jos tulee kapitalisteja, niin hän sanoo, että Amma ei ole kapitalismia vastaan, mutta ottakaa osa voitosta hyvältä. Eli mikä hyvänsä järjestelmä ei estä hyvyyttä. Hyvyyttä voidaan aina harjoittaa. Eli sen takia se ideologia, se systeemi
ei ole se ydinasia, vaan se, miten ihminen elää ja miten hän haluaa toteuttaa ja onko hänellä oikeasti rakkaudellisuutta ja myötätuntoisuutta. Sitten täällä sanotaan näin, että autuaita ovat puhdassydämiset ja saavat nähdä Jumalan. Puhdassydämisyys. Joogassa, henkisessä joogassa, henkisyydessä ylipäätään on kyse mielen puhdistamisesta. Tämä myös sivuaa sitä, tämä joogan tunnuslause joogasta sitten britti nirada, jooga on mielenliikkeiden lakkaamista. Mieltä ei voi hiljentää, jos ei mieltä puhdisteta. No mistä mieli sitten puhdistetaan? Se puhdistetaan riippuvuuksista, väärästä elämäntavasta, kielteisistä asenteista. Hiljalleen lähdetään puhdistamaan mieltä. Voidaan puhdistaa paastoamalla, meditoimalla, henkisiä lauluja laulamalla, karmajoogalla, hyviä tekoja tekemällä ja niin edelleen. Mestariläheisyydessä olemisella kaikki nämä puhdistavat mieltä. Pieni breikki taas. Nisargadatta sanoi saman asian, että ole enää mies etkä nainen, vaan rakkaus heidän välillä. Ja samaistuminen siihen kehoon päättyy, se muut rakkaudeksi. Se on korkea. Silloin ei ole enää erillisyyttä. Sitten sä puhut siitä, että hienosti Amma sanoo kanssa, että hänen uskontonsa on rakkaus. No niinhän kristitkin sanoo, että missä rakkaus siellä Jumala. Joo. Ja sitten myöskin Dalai Lama sanoo näin, että hänen rakkautensa tai hänen uskontonsa on lempeys, mikä varmaan ihan tavallaan sitä sama asiaa. Mä palasin tässä vähän siihen, ehkä lyhyeksi aikaa, mitä sä kerroit siellä Kuusankoskella sitä, että miten Jeesus nornamiehenä joutui sitten Intiaan ja Himalajaan ja niin poispäin ja tutustui tähän intialaiseen uskontoon ja sitten myöskin tähän buddhalaiseen uskontoon. Niin pystytkö tiivistetysti vähän kertomaan siitä näistä kahdesta oppimisesta, mitä hän kävi siellä hakemassa? Siis mun henkilökohtainen näkemykseni on se, että Jeesus oli täydellinen, kun hän tuli. Mm. Että se oppi, joka hän haki sieltä, oli tämmöinen niin näytösluontoinen. Aha, ja joo. Että hän sillä tavalla antoi viestin myöskin tuleville vuosituhansille, että et näiden hindulaisuuden, buddhalaisuuden ja kristinuskon ydinsanoma on lopultakin sama. Mm-hmm. Että, mutta samalla lailla, kun Amma kävi koulua 3 vuotta ja hänen isänsä katsoi Amman koulukirjoja ja sanoi, että näitä kirjoja ei avattu kertaakaan, että minkä takia Amma ei lukenut niitä, niin Amma vastasi, että koska Amma tietää jo kaiken. Ja sitten isä alkoi kuulustella ja Amma kertoi, mitä joka sivulla luki, ja sitten hän kertoi, mitä siskojen ja veljen kirjoissa luki. Siitä huolimatta Amman isä ei vielä silloin tajunnut, että Amma on oikeasti kaikki tietää. Meni vielä, Amma täytti 21 vuotta ja mä haastattelin Amman isää TV1, niin sitten vasta kun Amman isä meni Amman luo ja sanoi, että voisiko Jumala ystävässä lopettaa vierailut Amman kehossa, että hän haluaa naittaa tämän tyttären. Ja Amma sanoi, että jos sä haluat tämän kehon, niin sä saat sen, mutta se on ainoa osa, mikä tässä on sun tytärtä. Mutta sitten se kyllä hajoaa niin kuin alkuosiinsa. Isä sanoi, että hän haluaa, niin Amma putosi kuolleena siihen. Hän oli 8 tuntia kuolleena. Äiti pyörtyi, sisko pyörtyi, sitten lopulta isä pyörtyi. Sitten kun isä tuli tajuihinsa, Amma oli edelleen kuollut. Sitten hän rukoili, että rakas Amma, tai hän oli silloin Sudhamaani, tule takaisin. En enää yritä määräillä sinua. Sitten hän tuli 8 tuntia, oli kulunut, niin hän virkosi. Sitten isä sanoi, että siitä lähtien hän sitten ymmärsi, kuka hänen tyttärensä on. Mutta siinä meni 21 vuotta isä. Ja. Mutta siitä niin kuin sama koskee Jeesusta. Että mä luulen, että Jeesus meni sinne vaan, koska se oli osa sitä jumalallista näytelmää.
Että hän niin kuin opetteli buddhalaisuutta ja hindulaisia filosofioita ja tuli takaisin sillä opilla. Mä luulen, että hän näytti, että uskonnot ovat yhtä, koska hän tiesi sen, että sitten 2013 vuotta myöhemmin, niin siellä Sandissa ne puhuu tästä. Osasko hän nämä ihmeiden teot sitten ennen sinne matkalle lähtöä, vai oppisi hän ne siellä? Ei, kato nämä avataarat. Avataaroilla on nämä siddhit, yliluonnolliset kyvyt jo tullessaan, koska se on siddhit, nämä on yliluonnollisia kykyjä. Mä näen sillä tavalla, että kun on tämä Jumalan kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki, niin aluksi ei ole olemassa mitään muuta kuin yksi. Tämä on Brahman, tämä absoluuttinen Jumala. Ja kun luomistapahtuma käynnistyy ja sitten luomakunta luodaan, niin tämä luomakunta on Jumalan äiti eli Pyhä Henki. Ja sitten se luomakunnan läpäisevä äly on se poika. Kosminen äly kultaista Chaitanya Intian filosofia. Isä, Poika ja Pyhä Henki, tavallaan se on täällä sisällä se poika. Myös voidaan nähdä, että se poika on niin kuin se Jumalan inkarnaatio, eli Jeesus tai Amma tai Buddha tai Krishna. Niin siinä on ne kaikki Isä, Poika ja Pyhä Henki. Siinä ne kaikki kolme on. Mutta ne kaikki on lopulta yksi, koska on olemassa vain yksi jumalainen tietoisuus. Ne on vain eri, kun luomakunta luodaan, niin se on erilaisissa rooleissa. Se on niin kuin Akuankalla oli hotelli ja sitten se oli juoksupoika ja autona ja reserva. Se on vaihtoehto sitä hattua, mutta se oli sama Akuankka. Se on ihan sama juttu. Se on yksi sama Jumala, se on vain eri rooleissa. Sellainen kysymys hindulaisuudessa ja buddhalaisuudessa, että pelastuu kaikki. Kristinuskossa ei pelastu kaikki. Niin, tai siis sanotaan, että kirkollisuudessa ei pelastu, niin kristinuskossa kyllä. Koska se on se tulkinta. Koska eihän nämä pyhimykset ole eri asiaa puhua. Ne puhuu ihan samat asiat eri sanoilla vähän. Se on eri asiassa, miten niitä on käännetty ja väännetty kirkolliskokouksissa, mutta kaikki sielut saavuttaa lukon vapautumisen. Mutta sielu voi hirveästi myöhästyttää sitä kehityskulkua, se, jos se tekee paljon pahoja tekoja, niin sitten se myöhästyy ja hidastuu. Tulee pitkä ylimääräinen lenkki. Mulla on tavallinen kysymys, että onko se vähän niin, että kristinusko saattaa sortua siihen kehitykseen, että ihminen on ihan hyvä sellaisena, kun hän tekee hän ihan mitä tahansa, että kaikki annetaan anteeksi, ja vaikka tekisi sitä niin tietoisestikin, niin tavallaan mitään henkistä pyrkimystä korkeampaan tietoisuuteen ei niin tarvita. Niin, se on se väärin tulkinta. Niin, että helposti tulee sellainen kuvitelma, että piispat ja papit niin hyväksyy tavallaan ihan minkä tahansa vellomisen periaatteessa. Että tietysti sanotaan, että kaduja tee parannus ja niin poispäin, mutta se tavallaan niin jää usein vähän huono, jotenkin niin kuin kevyesti ymmärretyksi. Niin, mutta siellä on ne kuitenkin sanottu, Jeesus sanoo sen, minkä te teette kaikille näille pienemmille, niin sen te teette minulle. Joo. Tai usko ilman tekoja on kuollut. Että kyllä siellä on ne asiat, ne on vaan niin kuin unohdettu. Korostetaan jotain yhtä lausetta. Niin, jotain. Ja sitten unohdetaan se kokonaisuus, mutta ei Jeesus ole koskaan sanonut niin, että ei tarvitsisi tehdä mitään. Niin kuin Amma sanoi, että jos joku väittää, että mitään ei tarvitse tehdä, niin Amma sanoi, että kyse on laiskuudesta. Että kyllä pitää tehdä. Ei kun yksikään henkinen opettaja opettaa, että älä tee mitään, ja sen kun juot ja mässäät vaan niin kuin ennenkin. Tai olet väkivaltainen puolisollesi, tai ei siinä mitään järkeä, kukaan henkinen opettaa, se on siinä opettaja. Eikö se lause, että tehkää parannus ja pidät on kaiken sisällä? Ei se tarkoita sitä, että juoskaa kirkkoon joka sunnuntai ja sanot, että kadun, niin kaikki on unohdettu. Ja sitten menee ja tekee taas 6 päivää samaa kuin ennenkin. Ei siinä mitään järkeä.
mutta sillä lailla ei kukaan opeta. Se on sen opetuksen väärin ymmärtämistä. No tämän kysymys, että oletko kokenut kirkkojen tai kristittyjen taholta niin kuin antipatiaa tai torjuntaa tai... Tai niin. Oon, joo. Tuossa oli jo vuosikymmeniä sitten semmoinen, joku kristitty oli kirjoittanut New Ageista kirjaa, se oli mun kirjaa siteerannut vuodet 87 kosmista viisautta. Ja sanoi, että tämä todistaa, että Suomessa on patamustaa New Agea. Niin, niin. Mutta sitten mä aina sanoa niille, että ei olekaan New Age, se on Old Age. Niin, just. New Age syntyi 60-luvulla ja Jouko syntyi 7500 vuotta sitten. Niin, just. Että ne ei oikein, ne paket on vähän väärin näitä jotain. Tämä niin kuin Jouko New Age, vaikka se on ikivanha, se on vanhin filosofia, mitä mä oon päällä kantaa. Mutta sulla on ollut myös hyvin hedelmällisiä keskusteluja kirkon oppineiden kanssa. Joskus ne on pyytänyt mua tuonne, kerrankin ne pyysi mut tuonne Tuusulanjärven rannalla semmoinen kristittyä semmoinen koulutuskeskus. Ja sitten ne halusivat varmaan näitä seurakuntatyöläisiä sitten kouluttaa, niin kuin, että ne tuntisi idän filosofiaa. Sitten mä olin niille puhumassa, ja, mutta mä sanoin niille, että minulla on semmoinen vika, että mä en näe Jeesuksen opetuksilla ja joogalla mitään eroa. Mm-hmm. Yksi pappi sanoi mulle, että jos siellä kumminkin on pieni ero, mä sanoin, että ken näkee eroon, osoittakoon sen. Mm-hmm. Sitten hän ei enää sanonut mitään. Tai mä sanoin, että kun Jeesus sanoi, että rakastakaa lähimmäisiä niin kuin itseänne, niin tämä tarkoittaa myös toisten uskontojen edustajia, koska Jeesus olisi lisännyt, että tämä muuten sitten ei tarkoita buddhalaisia, eikä hindulaisia, eikä ateisteja, eikä mustia, eikä niin edelleen. Eli se, mutta tämä oli vähän hämillään sitä. Joo, varmasti. Mutta täytyy sanoa, että kristittyjen piirissä niin suvaitsevaisuus on esimerkiksi 70-luvulla lähtien lisääntynyt. Ja nyt kirkon sisällä on esimerkiksi myös akateemisia ihmisiä, muun muassa piispaan kokouksen sihteeri, saan nyt yhtäkkiä hänen nimensä mieleen, hän on tehnyt väitöskirjan kristillisyydestä ja hindulaisuudesta, niin puhuu nyt joogasta kirkon sisällä. Mm-hmm. Että jos se voisi niin kuin soveltaa joogaa ja ottaa siihen sitten joku Jeesuksen jooga, meditoida Jeesusta. Ortodoksi kirkossa on tämmöinen Jeesuksen rukous, joka on hyvin lähellä tällaista meditatiivista rukousta. Siinä on tämä sisäinen uloshengitys. Niin on. Sydämen rukous. Niin. Joo. Se on aika jännä, että se on niin lähellä. Se on itäinen kirkko. Niin on. Niin se, niillä on tämä itäinen perinne ja tavallaan nämä mantrojen laulamiset, kun niin laulaa niitä resitaatioita, niin ne on hyvin lähellä sitä, mitä mekin tehdään. Toisaalta katolisilla on se Ave Maria, mikä on ihan selkeästi mantra. Niin, varmaan sama. Kyllä se on hirveästi sama. Mentarilaisuus on tietysti sillä tavalla aika kuiva muoto, että se on niin pois riisuttu monista asioista. Niin on, niin on. Ortodoksi on rikkaampi jotenkin ja myös suvaitsevaisempi perinteisesti. Mä olin iloinen huomatussa, kun mä itse asiassa kävinkin hoitovapaalla, kun oli murmuruustakaperille luterilainen kirkko järjestää hiljaisuuden retriittejä, sinne opetetaan meditoimaan. Kyllä. Se on aivan upeita. On. Kyllä. Se on aivan mahtavaa. Siellä ei vielä puhuttu joogasta mitään, mutta kuitenkin, että se oli hienoa. Aletaan vähän Se on 70-luvun lähtien hitaasti niin kuin laajentunut ja kirkon piirissä on pyrkinyt myös vastaamaan itäisten uskontojen tavallaan luomaan haasteeseen sillä, että ne on ottanut tämän meditaation ja retreitit ja muut. Ja sitten kun Ammakin oli täällä, niin kirkko- ja kaupunkilehdessäkin puhuttiin, että pitäisikö kirkon kirjoittua halaamaan. Että vaikutus tämä on. Mä oon elänyt tämän Tuomas-messun ja Tuomas-yhteisön piirissä 20 vuotta, jolta siihen on vaikuttanut hyvin jännät kansainväliset liikkeet. Ranskasta tämmöinen taitsiliike on ollut siinä hyvin vahva nuorison sydämellinen. Anna-Maja Raittila on tuonut sitä siihen paljon. Ja sitten
tämä erittäin hieno suomalainen tota, hengen lauluperinne, mikä on tuotu sinne, sinne hienosti sisälle. Ja, tota, ja siellä on, siellä on hyvin tota, avoimuutta niin kuin moneen suuntaan. Se on kasvanut Agricola liike. Se on yhden kerran ollut. Joo, on yksi kokemus siitä. Joo. Et, tota, ja tota, no, niin näissä muut jututkin ne on mennyt tavallaan mun kautta sitten niin kuin, niille vähän tiedossa siellä, että katsotaan mikä on reaktio. Joo. On, että se on ihan hyvä, että tota, siellä me pyrittiin uudistamaan sitä Jumalan palvelustakin, että se olisi niin kaavoihin kannista. Joo. Siinä on elementtejä ortodoksisista ja katolisista aika paljon molemmista. Ettei mitään sellaista erottelua, vaan on, niin kuin, pyritään löytää sellainen rakkaushenkisyys kaiken tavoin. Jokainen oli siellä ja on edelleenkin siellä Los Angelesissa Lake Shrine, niin siellä on kaikkien uskontojen tunnukset. Ja meillä oli sitten, kun on tätä Forum Humanumin luentosarjaa yliopistolla vedetty nyt 20 vuotta, niin siellä on aina ollut eri uskontojen edustajat. Ja mullakin oli sellaisia ajatuksia yhteen aikaan. No, meillä oli henkinen keskus Liisankadulla 2 vuotta, siellä oli kaikkien uskontojen tunnukset. Ja olisi kiva, että tulisi jonain päivänä sellaisia kirkkoja, joissa on kaikkien uskontojen tunnukset. Mm-hmm. Kaikkien uskontojen kirkkoja. Mm-hmm. Että jos se niin kuin tulisi tämä konkreettisesti tämä oivallus, että Jumala on sama. Mm-hmm. Voidaan lähestyä eri uskontojen näkökulmasta. Onko olemassa semmoinen kristillinen yhteisö, mihin voi mennä katsomaan sitä toimintaa ja touhua ja kuuntelemaan ja muuta niin, kuin niin että siellä ei tule tällaista ulostuijotusta? No just toi no. Tuomas Messu. Tuomas Messu on just semmoinen. Okei, okay. Eli Google löytää varmaan. Tuomasmessu.fi, joka sun tai ja sitten siellä liittyvä Agricola-liike ja me ollaan avattu nyt myöskin ovemmin tällä Ainoa Akteen Huvilan ystäviä konserteille. Ja tota, sitten siellä on tämmöinen Agricola-kahvila, että siellä kun käy syömässä, niin puolet ruoan hinnasta menee Afrikkaan. Se on hyvän tekeväisyyn tällä ja kaikin näköistä hienoa. Tehtaan 23. Nyt kesällä niin kello 19 ja sitten syyskuusta eteenpäin kello 18. Niin sehän on se Agricolan kirkko siinä tehtaan kadussa. Se on siitä mielessä... Mä valitettavasti en pääse tulemaan. Niin. No voit se yhdellä mennä joskus. Mutta se on myös semmoinen, että se toimii myös tota, niinku Agricola TV:ssä netissä. Sitä voi katsoa sieltäkin suoraan. Mm-hmm. Ole hyvä. Kuin tässä on puhetta siitä, että kaikki sielut pelastuu, mutta ihmiset syntyy niin erilaisia elämäntilanteita ja varmaan suuri kristeri ja tämän kristinuskon muodostalle meillä on tämä jälleen syntyminen tai syntymättömyys, mitä tämä kristinusko tässä opettaa. Niin tiedätkö sä mitä tausteita sitten niin kuin Raamatussa, että sä olet noin kirkolliskokouksessa poistettu? Tai... Joo, Konstantinopolin kirkolliskokouksessa 550-luvulla. Tätä keisari Konstantinus hääli siellä aktiivisesti ja mutta on siellä vielä muutamia kohtia jäljellä. Mä oon monta kertaa jo kertonutkin näiden luentojen aikana. Siellä on muutamia kohtia vielä jäljellä, mitä kaikkea ei ole tullut poistettua. Mm-hmm. Et esimerkiksi Johanneksen evankeliumissa Jeesus ja opetuslapset kulkee tietä pitkin ja Jeesus parantaa syntymästä saakka sokean miehen. Ja oppilaat kysyy häneltä, että minkä takia se oli syntymästä lähtien sokea omien tekojen vai vanhempiensa tekojen takia. Jos se oli omien tekojen takia syntymästä saakka sokea, siitähän se oli pakko tehdä ne omat teot edellisessä elämässä. Eli tämä kohta antaa ymmärtää, että Jeesukselle ja opetuslapsille jälleen syntymä oli itsestään selvä. Hän löytyy vuoden 92 raamattukäännöksestä kielellä. Ja sitten vanhan testamentin lopussa sanotaan, että profeetta Elia tulee uudelleen. Sitten opetuslapset näkevät Jeesuksen keskustelevan Elian ja Mooseksen kanssa. Ja kysyvät, että onko Elia jo tullut. Ja Jeesus sanoo, että on, mutta te ette tunnistaneet häntä.
se oli Johannes Kastaja. Eli siis Johannes Kastaja on profeetta Eliaa jälleen syntyvä. Sieltä löytyy ne kohti. Ja kirjailija Mika Valtari sanoi, että ne oli humalassa, kun ne teki ne päätökset. Ne oli liikaa kirkkoviin. Ei ole hoksannut kaikkea kohti. Ja olisiko mahdollisesti myöskin niin, että tämmöinen esoterinen vanha perinteinen alkukristillinen kristinusko, niin se on säilynyt tai säilytetty osittain teosofiassa, osittain antroposofiassa. Mm-hmm. Ja sitten koptilaisuudessa. Niin, tällä tavalla, joo. Ja siellä täällä määrätyissä vapaissa suunnissa sitä uskallettu tavallaan niin kuin harjoittaa. Mutta sitten tämmöisissä niin kuin suurissa kristillisissä kirkoissa, niin se on ollut sitten niin kuin torjuttu juttu. Joo, mutta että siellä Konstantinopolin kirkolliskokouksessa näitä päätöksiä tehtiin. Mm-hmm. Ja siinä vaiheessa, kun on keksitty sana valtauskonto, niin siinä mennään jo pieleen, koska siellä on valta ja uskonto, niin joo, siinä vaiheessa, kun ne laitetaan yhteen, joo, niin ei enää mikään toimi. Joo. Että sen jälkeen, kun uskonto on paljastettu vallan välineeksi, niin sieltä on poistettu sitten kaikki tämmöiset, just, mitkä ei ole sopinut. Ja se, mikä on taas hindulaisuudessa ollut, niin hindulaisuutta ei koskaan organisoitu sillä tavoin. Sillä tänä päivänäkään mitään kirkolliskokousta, joka niin kuin päättäisi, että ketkä on pyhimyksiä tai ketkä on aitoja opettajia. Mm-hmm. Että se on annettu olla organisoitu siinä merkityksessä. Se on vain kevyt organisaatio, mutta ne ei puutu siihen opetuksen sisältöön millään lailla. Se opetus on semmoista kuin se on. Mm-hmm. Ja jos siellä on väärin opettajia, niin ne pitää vain tunnistaa. Mutta niiden mikään kirkolliskokous käy poliittisilla äänestyspäätöksillä päättämään. Mm-hmm. Mä oon joskus pitänyt istuntoja Jerusalemissa juutalaisten antroposofien kanssa. Se oli musta hirveän helmällinen juttu. Ja mulla jäi siitä niin kuin vaivaamaan se, että onko niin kuin juutalaisessa uskossa niin kuin säilynyt hirveän suuri vapaus tavallaan niin kuin siellä niin kuin niiden uskonnonoppineiden keskellä. Vai onko siellä niin kuin hirveän sellainen jyrkkyys takana. Musta tuntuu, että siellä on monenlaisia suuntia, mutta sielläkin varmaan elää hirveän jänniä. Muun muassa nämä juutalaiset, jotka uskoo Kristukseen, niin messiaaniset juutalaiset, ne varmaan ne ei välitä tuommoisista rajoitteista tuon taivaallista. Joo, siis siinä se hankaluus, että jos joku kirkolliskokous päättää, mikä on oikein tai ei, niin sinne katoaa se luovuus kokonaan ja sitten se etsiminen. Mm. Niin kuin esimerkiksi, jos mä nyt olisin vaikka kirkon pappi, niin ja mä puhunisin tämmöistä, niin kyllä mut ei otettaisi aikaa kiinni. Mutta nyt kun mä kuulun mihinkään instituutioon, mä saan puhua ihan mitä mä lystän. Mutta siis se jos ajatellaan vapaata totuuden etsimistä, niin vapaus totuuden etsimistä täytyy olla se vapaus. Ja. Sä voit erehtyä jossain kohtaa, mutta sehän on sitä etsimistä. Sitten niin, etsitään, mutta sitten sä voit olla luova ja sä voit nähdä, että no Buddha sanoi tämän ja Kristus sanoi tämän ja Jeesus sanoi ton ja tämä on kaikki tämän samaa, koska ei kukaan päättämässä saako se sanoa niitä tai eikö se saa sanoa. Se mahdollistaa sen elämän ymmärryksen. Oletko sä koskaan ehtinyt tutustua sen Torsti Kivisten viimeisten vuosien tutkimuksen? Joo, kyllä mä häntä tapasinkin. Ai jaa. Joo. Se oli jännä kaveri. Mä haastattelin häntä yhteen TV-ohjelmaan. Ja hän tutki suurten maailmanuskontojen, hän oli löytänyt jotain 170 tai 20 yhteistä teesiä, mitkä oli samat kaikissa uskonnoissa. Joo. Että, hän oli foorum, kun mä olen myöskin luennut. Meillä oli hänen kanssa ihan hauskaa. Mä olen joskus siteerannutkin hänen ihan hyviä juttuja. Kyllä sä oot kyllä löytänyt etsinnässä tosi paljon kerta kaikkia ja tehnyt hirmu ahkerasti, innostuneesti ja sitten kärsivällisesti työtä. Hatun nosto kaikille kyllä. No, se on sitä etsimistä sitten.
Toi kirja, mistä sä viittasit, toi Jeesuksen uusi tuleminen. Tämä. Niin onko se ostettavissa mistä vaan jää? Kyllä, mä luulisin, että tätä saa näistä mä oon tämän Suomesta ostanut Tampereen tuosta, mutta kyllä mä luulen, että esimerkiksi Eränoovasta ja joo, näistä voi mielenkiintoinen kirja saada. Mielenkiintoinen kirja. Tämä on ihan huikea kirja. Mulla on sellainen ajatus, että jokainen työ on niin merkittävä, että mä luulen, että tuleviin sukupolviin tämä tulee vaikuttamaan ja tulevaisuuden kristinusko alkaa muuttumaan. Nuoremmat sukupolvet ei ole sitten enää ennakkoluuloisia. Mä luulen, että mä tuon nostaa tuon. Että hiljalleen mä luulen, että kristinuskokin tulee kokemaan ison murroksen. Mm-hmm. Ja se kirja nimi? Tämä on Second Coming of Christ. Jeesuksen toinen tuleminen. Se on revelatory commentary on the original teachings of Jesus. Jokananda, kun oli valaistunut mestari ja selvänäköinen, hän meni sitten Israeliin ja kävi näillä alkuperäisillä paikoilla. Ja hän sanoi, että Jeesus ilmestyi aina ja sanoi hänelle, niin toi ei ollut se oikea paikka, että se oli tossa näin. Tää on kyllä oikea. Wow. Että hän kommunikoi Jeesuksen kanssa ja suoraan. Wow. Ja hassu, että niin Jokananda näyttää ihan ikonilta. Tai valokuvat, niin ne on aivan ikonia. Niin, ikoneita. Siis, jos haluan nähdä, miltä valaistuja näyttää, niin kyllä tää on niin sen näköinen. No. Niin kuin samahan koskee aamaa. Kyllä valaistuneen henkilön, kun näkee usein valokuvistakin usein, että siinä on se valtava säteily. Mm. Uskotko tällaisiin 2000 vuoden sykleihin, kun Vatikaanisen liittelin mulle? On tällaisia ajanjaksoja ja muun muassa Jeesuksen syntymä oli yksi, että alkaa uusi ajanjakso. Onko tämä aika? Miten? Joo, siis toki koko luonto pohjautuu sykleihin. Saatellaan, että jo talvi, kevät, kesä ja syksy, niin siinähän tulee yksi sykli. Mutta sitten sit on pienempiä päiväsykli. Koko luonto pohjautuu erilaisiin sykleihin. Ja sitten, mutta hindulaisuudessa puhutaan valtavista sykleistä, että kun nämä 4 aikakautta, Satyayuga, Treta, Dvapara ja Kaliyuga, 4 aikakautta, josta antiikin kreikan filosofi puhuu kanssa, että kultakausi, hopeakausi, pronssikausi ja rautakausi. Ja nämä syklit, niin kun me just katsottiin silloin, että no, sun kanssa väitettiin siitä, että paljon niiden syklien pituudelta, niin Satyayuga on 1 700 000 vuotta, eli tämä kultakausi. Ja sitten hopeakausi on muistaakseni 1 300 000 vuotta. Ja sitten pronssikausi oli 860 000 vuotta. Ja Kaliyuga, jota me nyt eletään pimeyden aikana, se on 415 000. Nämä tämmöisiä on nämä syklit. Ja sitten, miten nämä dinosaurukset? Sitten kun näitä syklejä on, mä muistan kuinka paljon niitä oli, kun mä oon tuossa moneellisuuden johonkin, ei kun Bhagavad-gitassa. Sitten kun näitä syklejä oli tietty määrä, niin siitä tuli yksi manvantara, joka on universumin pituus. Se vastaa suunnilleen sitä, mitä tiedekin arvioi, jos se täytyy kasvaa. Ja sitten Brahma Jumala luo 100 kertaa universumia. 100 kertaa. Sitten Brahma Jumala sulautuu takaisin absoluuttiseen Jumalaan. Ja siis luo uuden Jumalan, uuden luojan Jumalan, joka taas luo universumia 100 kertaa. Siinä oli sanottu sitten se Brahma Jumalan ikäkin, se oli jotakin triljoonia vuosia. Mä oon niin ihastuttelin, että käsittämättömiä lukuja, mutta ne sanovat kaikki nämä mahdolliset syklit. Ottavan, että aina yhden arkkienkelin valtakausi tai vaikutuskausi maailmassa on 500 vuotta. Joo. No katso, Jokananda kertoo tässä kirjasarjassaan tarkkaan, että mikä arkkienkeli vastaa mitäkin Jumalaa hindulaisuudessa. Ai jaa.
Ja mun seuraava kirja, jonka mä kirjoitan, on Sanatana Dharmasta, eli mä kirjoitan hindulaisuudesta vasannuksille kirjan. Mm-hmm. Niin nyt seuraavan ehkä 6 tai 8 kuukauden sisään kauan siinä sitten meneekään. Mm-hmm. Kun uskontotieteilijät meillä sanoo, että hindulaisuus on monijumalainen uskonto. Mm-hmm. Mutta ei se ole, se on yksi jumalainen. Mm-hmm. Ja nämä jumalat on samoja kuin ne arkkienkelit. Mm-hmm. Eli siis jälleen niin minussa on se vika, että mä en näe mitään eroa. Mulla mm-hmm. on silmällä silmissä jotain vikaa, mutta mä en mm-hmm. näe mitään eroa. Mm-hmm. Koska ne löytyy ihan samat. Mm-hmm. Arkkienkeli on tämä Jumala ja tämä on tämä. Ja Raamatussa sanotaan, että Jumala oli taivas näiden jumalien kanssa. Mm-hmm. Katolinen ja ortodoksinen kirkko, jotka on paljon paljon suurempia uskontoryhmiä kuin luterilainen kirkko. Mm-hmm. Luterilaisia on noin 50 miljoonaa ja sitten noita ortodokseja on 400 miljoonaa ja sitten katolisia yli 800 miljoonaa. Okei, se on suuri. Niin tarkoitan sitä, että nämä suuremmat katolinen ja ortodoksinen, ne uskottaa tavallaan vähän niin kuin kertoakin jo niin kuin arkkienkelestä jotain. Mutta tämä hyvin pitkälle maallistunut järkiuskonto on mennyt, luterilainen kirkko, niin ei puhu mitään niistä. Niin, aivan. Ei mitään. Ja suomalainen varhaisuskonto, niin meillähän oli kaikki järvien jumalat ja kallioiden jumalat ja metsien jumalat ja kaikilla oli jumalat. Hindulaisuudessa on samanlailla. Tietyillä puuryhmillä on omat jumalat, jotka hoitaa niitä. Ne on tämmöisiä ihmisiä, niin kuin joku on vaikka Helsingin kaupungin liikennelaitoksella osastopäällikköllä. Ja sitä on muokata ja niin edelleen. Siis samalla lailla sielläkin on erilaisia. Se on luonnonhenkisyys ja luonnonhenki, että ei ole no, tavallaan niin kuin ne on, no, sama, ne on sama asia kuin ne enkelit. Niin. Ei arkkienkelit, niin. Mutta enkelit. Niin, siis niin, niin. Ne on olentoja. Siellä niin. Kun hinduissa sanotaan devoja. Ne devot on niitä enkeleitä ja sitten niillä on erilaisia tehtäviä. Mm. Koska sitten niin kun me voidaan joskus, niin kuin Jovenan sanoo, että jos me tehdään hyvää karmaa, niin sitten me voidaan mennä taivasmaailmaan. Me voidaan olla pitkän aikaa siellä. Meillä voi olla enkelinen tehtävä ja me voidaan, että meillä annetaan, että hoida sinä nyt vaikka noita koivuja tai hoida sinä nyt noita Suomessa vaikka noita henkisiä ihmisiä ja että sulla on tietyt tehtävät niiden kanssa. Ja mahadevat on sitten taas niitä arkkienkeleitä. Niin, nimenomaan. En tiedä, oletteko kiinnittänyt huomiota, mutta siis nyt on tullut näitä uuden ajan kaikennäköisiä näkijöitä, niin nykyään on olemassa ihan tällaisia web-sivuja, missä on niinku tietyt chakrat ja tietyt arkkienkelit yhdistetty toisiinsa. Että niinku tietty enkeli hallinnollisuudessa on tietyt jumalat. Niin on, ja ne pitää itse asiassa aika hyvin paikkaansa, niin. Siis, niissä on ne vastaapuolet. Esimerkiksi Indra, hindulaisuudessa Indra on jumalien kuningas. Niin se Indra, mä haluan oikein kirjoittaa sen, kun se Indra on näin. Tämä on jumalien kuningas, mutta sitten Indriya, en tiedä onko se i, mutta tämä tarkoittaa aisteja. Jokaisella aistilla on oma jumalansa, joka huolehtii, se on niin kuin sen aistin energioiden personifikaatio, joka huolehtii sitten siitä energiasta. Niin tämä jumalien kuningas Indra on tavallaan aistien niin kuin se hallitsee, eli se on mieli. Se hallitsee niitä jumalia, näitä eri aisteja. Se on niin kuin toisella aikakaudella ilmastu toisella kielellä. Mutta ihan samalla lailla kuin nyt tiedämme, jotka ottaa ratkaista, että jos meillä on joku aineen pienin osainen, niin ne ei pysty sanomaan, että onko se hiukkanen vai aaltoliike. Mm-hmm. Samalla lailla me pystytään sanomaan loppuun asti, että onko joku näkemisen energia, onko se energia vai onko se joku persoona. Mm-hmm. Samalla lailla niin kun meillä on tämä, sitä teen sitä Ramayanaa, niin Vu Devi, niin tämä on maa-äiti. Tämä on elävä olento. Se on tietoisuus, joka huolehtii tästä planeetasta. Ja nyt Swami Paramahansa Amman Amerikan munkki kertoi näin, että tiedemiehet oli tutkinut, että kun ilmakehässä pitää olla 21% happea.
Ja jos se laskeutuu paljon alas, niin sitten elämä loppuu. Ja tämä oli jo kauan sitten. Eli nyt laskelmien mukaan niin hapen olisi pitänyt mennä jo jonnekin vaikka kuinka alas. Mutta nyt ne totesivat, että se on edelleen 21%. Jolleen tuli siihen tulokseen, että maapallo on kompensoinut. Eli kun ihmiskunta käyttää kaiken maailman polttomoottoreita, sitä sun tätä saastuttaa ilmakehää, niin tämä buudemi tuottaakin lisää sitä happea, että se pysyy tasapainossa. Jolloin tuli siihen tulokseen, että hetkinen, että miten tämä voi kompensoida. Koska nyt esimerkiksi, jos me mennään ulos ja on pakkanen, meillä on liian vähän vaatetta, niin me aletaan heti kompensoimaan ja aletaan tuottaa sitä energiaa. Eli totesin, että vaan älykäs olento pystyy niin kuin kompensoimaan. Tarvii olla äly. Silloin alkoi tulla siihen tulokseen, että maapallon täytyy olla älykäs olento. Ja tieteellisesti lähestyy tätä, se onkin se buudemi. Se on se maapallon jumalatar, joka siellä kompensoi sitä. Se on älykäs olento, siellä on, siellä on tietoisuus taustalla. Ei kas kummaa, sivilevä tuli sääntö. Niin. Ja tuottaa. Aivan. Niin, se, joten näin tapahtuu. Mutta mehän ei tiedetä näitä todellisia lopullista totuutta. Valaistuneet henkilöt, jotka on täynnä selvännäköisiä, sanoo, että nämä kaikki olennot on olemassa. Esimerkiksi voi kertoa hauskan tarinan tähän vaikka loppupuolelle, että on olemassa sellainen video, mä itse asiassa ostin sen videon, että mä lainasin sen toiselle henkilölle, mä en nähnyt sitä vielä, mutta mä oon kuullut sen monta kertaa, että kun oli yksi sama munkki täällä Suomessa, ja mä sanoin silloin yhtenä vuonna juhanneksen aikaa, että mennään uimaan. Ei kun niin kylmä vesi, ja mä sitten mikään kylmää, että me käydään talvellakin avannossa. Ja sitten hän kertoo, että kun amma oli pohjoisimpia kiertoilla Risikeisissä, missä Gangesin virta laskee Himalajalta ja se on plus 2 asteista se vesi tammikuussa. Että hän meni uimaan, hän oli sekunnin siellä ja amma meni uimaan sinne. Niin arvatkaas kauan amma oli siellä, kun tiedätte, että hypotermia tulee 5. Se oli 10 minuuttia. 1,5 tuntia. Amma vaipui samadhiin, kun hän meni sinne. Ja hän oli antanut ohjeet, jos hän vaipui samadhiin, niin kehon ei saa koskettaa, koska sitten kun hän tulee takaisin samadhista, se tulee kehoon kipua, kun epäpuhtaat ihmiset on koskettanut. Ja ne oli pitänyt häntä sitten tällainen niin kuin vaatteesta, että hän ei vaipu vedenpinnan alapuolella. Ja sitten niin lopulta hän oli ottanut hänet ylös, kun 1,5 tuntia oli mennyt ja hän oli maannut siinä sitten rannalla ihan sen näköinen, että mitä elomerkkiä ei ollut. Se oli pelannut autoa ja hieronnut häntä ja sitten amma oli virannut ja sanoi, että miksi te koskitte. Sitten oli kysynyt, että miksi amma vaipui samadhiin, niin amma sanoi, että kun amma meni Gangesin jokeen, niin amma katsoi Himalajalle ja näki erilaiset valaistuneet pyhimykset ja jumalat siellä, ja ne kaikki tervehti ammaa, niin amma vaipui samadhiin. Ne teki ammalle näin. Amma vaipui samadhiin. Eli siinä hän viittasi, että amma näkee kaikki ne olevat. Siellä ne on. Semmoinen kysymys, että oletko keskustellut siellä Intiassa tai jossakin teidän piirissä koskaan näistä NDE-ilmiöistä, Near the Death Experienceista, jossa ihminen on tavallaan niin kuin todettu kuolleeksi sydämensä tai aivokuolehtiin. Ja sitten sitä... Mä en tehnyt TV-ohjelma niistä. Ootko? Mä haastattelin... Ihan huikeita juttuja. Vesa-Matti Loiria, jolla oli tämmöinen kokemus. Ja sitten meillä on tuolla Forum Humanissa. Jaa. Oli nainen, joka teki niistä kirjoja. Jaha. Se on hyvin. Et se, tavallaan niin kuin näiden esiin tuleminen niin alkaa herättää ihmisiä. Henkisesti kanssa tosi paljon. Joo, se on totta, koska ne on niin kuin riippumatta maailmankatsomuksesta, iästä, kansallisuudesta ja uskonnosta, niin se kokemus on sama. Joo. Mutta tässä oli tämä, onko kellään vielä mitään kysymyksiä? Olenna. Mä olisin halunnut kysyä tuosta ihmeen oppikurssista, mitä meillä sitten siitä? Mä en ole sitä lukenut, vaikka se mulla hyvyssä onkin. Okei. Okay. Pääsit niitä jokinlaiskirjoja, mitä siitä on tullut, että sehän on semmoinen ikään kuin semmoinen ilmiö lukipäivän etsijöille. Joo, mä oon ollut täällä niin lajiuskollinen, että mä oon pysyttänyt tässä joo, se Intian filosofiassa, kun tässäkin on niin paljon
tutkimista. Kun mä tästä luen ja kirjoitan koko ajan, niin mulla ei oikein, mulla ei ole aikaa. Kun noista sykleistä, niin missä vaiheessa tämä kalliolla nyt on tuosta alulla ollut paljon tullut? 5000 vuotta on mennyt. Mennyt paljon jäljellä? 410 000 vuotta. Entä 410 000? Mutta niin kuin Ammakin sanoi, että yksilö voi elää satia kuukautta tuuden aikakautta, vaikka ympäristö eläisi kaliukalla. Ja hyvä puoli oli se, että kaliukalla valaistuu nopeiten, koska mun ihmiskunnan enemmistö ei tee elä henkisyyden mukaan. Ei vaan siksi, koska se on niin vaikea. Niin. Ei vaan siksi, koska se on niin vaikea. Niin, se on siis. Pitää mennä paljon pahempi edestä edellä. Niin siis siinä kentässä. Mutta tosiaan päämäärän saavuttaminen on siinä myös nopeinta. No, se on kuitenkin se hyvä uutinen. No niin, viikon kuluttua tämä jatkuu ja maailmaa sitten jolla ja kiitos. Kiitos.